en kertakaan 50 kävellyt silleen, että se on nautinto. Että kyllä se viimeinen tunti, niin se on aina yhtä tuskaa. Että siihen pitää myös niinku henkisesti valmistautua ja valmiiksi siihen, että on tosi kova tuska siinä. Ja pitää hakea semmoista positiivista kuvaa, että joskus on tullut vielä pahemmat, niin pitää hakea, että ei tää ole vielä paha. Että niinku pääsee sen yli. No, yleisö odottaa paljon, mutta kyllä mä tietysti itse odotan vielä enemmän. Että mähän sen työn on tehnyt ja harjoitellut koko ajan täysillä tämän vuoden. Ja joka päivä elänyt ja joka minuutti elänyt tälle kisalle. Että kyllä mä itse odotan paljon, mutta jos mä onnistun, niin mä nautin sitä eniten. Ja jos mä epäonnistun, niin kyllä mä eniten odotan päälle. Yleisö on jaksanut huutaa vallua 2 tunnin ajan reitin varrella ja vielä lähes 2 tuntia olisi tätä rytmikästä kannustusta pidettävä yllä. Kyllä vallu ihan hyvän näköisenä siinä joukon perässä kävelee. Nyt alkaa Valentin Konosenkin ilmeessä olla jo sellaista ikään kuin ärsytyksen merkkiä. Hän on saamassa uutta rytmiä kävelyynsä ilmi selvästi ja naamallekin on tullut tuo taistelijan tuttu ilme, joka Valentin Konosella on ollut. Ja hurmos alkaa toivottavasti Valentinille tulla päälle, kun 33,5 kilometriä on kävelty ja uusi venäläinen Valeri Spitsin on ottanut johtopaikan. Mikä vallulla on? No, hänellä on vatsan kanssa ongelmia. Vatsa ei pelaa ja silloin myöskään kävely sujuu. Oletko huolissasi? No, täytyy olla tietysti huolissa, kun on 1,5 minuuttia kärjestä jäljessä, että se on ihan liikaa kyllä. Maha ei tule millään kuntoon ja nämä kuvat kyllä kertovat nyt Valentin Konosen suuresta tuskasta tämän reitin varrella. Ja kaikki se, mitä on tankattu, se pitäisi mahasta tulla ulos ja se myös tulee. Ja tässä juottopaikan kohdalla Valentin Konosen tuskan hetkiä. Seppo Immonen ja kumppanit ovat sekoittaneet sitten uudet lääkkeet uuteen pulloon. Ja Valentin Konosen mukana elävät nämä sankat katsojajoukot, jotka ovat jaksaneet kannustaa jo yli 3 tuntia suomalaisen menoa tuolla radalla, mutta kärjessä edelleen hyvävoimaisen näköisenä Venäjän Valeri Spitsin. Nyt hän kirkastaa nuosiat voittamalla 50 kilometrin kävelyn Euroopan mestaruuden täällä Helsingissä. Venäjän Valeri Spitsin leikkaa maalilinjaa ajassa 3.41.06. Tämä on ollut tuskien taival jälleen kerran vallulle. Hän on tottunut tähän tuskaan. Barcelonassa hän väsähti täydellisesti, mutta taisteli itsensä sielläkin maaliin täydellisen simahtamisen jälkeen. Täällä hänellä elimistö ei ole toiminut, se ei suostunut vastaanottamaan juomaa, jotka Valentin Kononen joutui sitten vatsalaukustaan tyhjentämään reitin varrelle. Sen jälkeen uusi tankkaus ei tuonut lisää voimavaroja niin paljon, että Valentin Kononen olisi tänään mitalleille pystynyt. Hän on kuitenkin jälleen 7. Urheilija, joka pyrkii huipputuloksiin, niin aina pyritään ottaa kaikki huomioon ja laskelmoidaan kaikki, että sillä tavalla, että pyritään eliminoimaan kaikki kilpailusta ja sitten tulee yllättäen tämmöinen tilanne, johon ei ole osattu varautua. Niin kyllä se tietysti harmittaa, mutta se on kuitenkin, täytyy sanoa, että se on urheilua, että urheilussa voi käydä näin. Se urheilija oli ainut palkka siis sitä työstä, se menestys. Se tekee vuoden työtä ja sitten se palkka jää tulematta, niin se työntekijäkin harjoittaisi. Kyllä mä nyt 3.5.40 mä vielä niinku odottelin, että kyllä se siitä lähtee, mutta ei se tänään lähtenyt. Kyllä se ihan selvä oli, että ei se siitä. Siinä olisi ollut mitalikin vielä ihan 3.5.40 kohdalla ihan otettavissa. Mutta tämä on urheilu. Kyllä mä silloin heti alussa huomasin, että neste ei imeydy. Aina kun mä join nestettä, niin se jäi tänne vatsalaukkuun. Ja se ei liikkunut mihinkään sieltä. Ja sitten mä kuitenkin
yritin siinä niinku syykata itse, että kyllä se siitä lähtee liikkeelle. Et monesti kisassa on aluksi vähän tämmöisiä käynnistymisvaikeuksia. Ja mitä enemmän mä sitten join, niin sitä tukalampi olo, kun sehän turpa pulla taikana, kun aina lyöt lisää nestettä, eikä sitten mihinkään liiku siellä. Et kyllä jos kotiyleisö edessä ollaan ja kotiyleisö noin mahtavasti kannustaa, vaikka menee vähän huonommin, niin ei siinä lähdetä keskeyttämään. Että siinä mennyt tässä kasvasi ihan totaalisesti sen jälkeen. Ainakin itselle. Muista ei niin väliä. No me sovittiin ennen kisaa, kun mietittiin sitä, että missä vaiheessa otetaan poikia pois radalta. Kolme kävelijää ja mietittiin, että missä vaiheessa lääkärit saa alkaa repiä hihasta. Mä muistan, oliko se Jaska, kun sanoi, että siinä vaiheessa revitään, laitetaan pois poika radalta, kun se ei enää pysty pistämään vastaan. Se tuska, mikä sen jälkeen, kun urheilija on tehnyt vuosikausia töitä, niin on niin suuri, että ja se työ, mikä tehdään itsensä sisällä, niin on niin valtava. Että toinen ihminen, niin vaikka on siinä lähellä, niin ja voi tukea siinä, mutta loppujen lopuksi kumminkin niin kamala vaikea se on. Kyllä mä uskon, että se itsestä lähtee sitten se uudelleen kasvun ja se unohdus siinä. Meillä on täällä todellakin, paitsi Suomen sisukkain mies, niin hän on suomalainen sisu itse. Kyllä, ja pakseja on Vallu tulle sulle aivan mielettömästi. Valentin, kiitos. Seurasimme tuskaista taivaltasi silmät kyynelissä. On hienoa nähdä, että suomalainen sisu ei sittenkään ole kuollut. Kaikkia hyvää elämääsi, Rebekka ja Heikki Kontu esimerkiksi. Vallu oli aivan mieletön suoritus ja kuitenkin olimme yllättyneitä, kun törmäsimme, että olit valmis tulemaan tänne ja sanoit, että et sinä nyt niin väsynyt mies olekaan. No, se on just vatsan puolella ongelmia, niin esimerkiksi fysiikka sinänsä vaikuttaa, että se on sen hetkinen tilanne, että itse asiassa niin en mä ole hirveän väsynyt, kun maaliin tulin, että ei sille pystynyt puristamaan, kun ei ollut potkua, kun oli energiat ja nesteet oli siellä katukivillä, niin sitä on vaikea yrittää kävellä kovaa sille. Kyllä se oman yleisö on hienoa, että kyllä niitä saa, ei niin kuin sanat riitä siihen, miten osaa kannustaa urheilijoita, että nyt alkaa ajattelemaan, että ihmiset odottaa voittoa niin kuin muuta ja mä itse odotin tietysti eniten sitä. Ennenkin sitä voittoa, että tietysti pettymyskin tietysti itselle aina suuri, niin kuitenkin meni huonommin, niin kuitenkin jakso sitten tsempata ja työntää mua eteenpäin siellä. Saavuttaako jotain suurta, niin sun pitää tehdä sen eteen töitä. Sä et pysty olemaan iloinen mistä asiasta, tyytyväinen olla itseesi, josta tosiaan niin yritä ja pistä itseesi ahtaalle ja elä jollekin suurelle intohimolle. Se on mun tapa elää.